Hyvä. Tee polven harjoitteita. Hae hyvä selimakuasento, kuminauha polven ympärillä. Ensimmäinen perusharjoite. Rullaa lantio sieltä ylös. Hae hyvä kannattelu. Ojenna polvi sieltä suoraksi. Hyvä reisi tasapaino. Ja sieltä palautus. Ojenna muodosta toinen jalka. Pidä kuminauha napakkana. Ja kun palautat, rullaa sieltä alas. Toista sieltä harjoite. Voit hakea toistoja, sen 5-10 toistoa. Haet ojennuksen, palautat, hyvä tuki ja palautus ja rollaus sieltä alas. Kun olet rullannut sieltä alas, ota kuminauha pois ja hae yhden jalan, hyvä nosto sieltä. Ojenna toinen jalka kohti kattoa. Lähde nostaa yhdellä jalalla, ojennat ja palautat, laske rauhassa alas ja ojenna vuorostaan toinen jalka ja palauta. Hae samalla tavalla se 5-10 toistoa, hyvä tasapaino, lantiohallinta, palautus ja myös toisella jalalla sama liike. Ojennus ja palautus. Ja se 5-10 toistoa. Hae sieltä sitten kylkimakuu. Kylkimakuulla tukikäsi hae tuohon olkapään alle hyvin. Polvet saa olla koukussa siellä. Toinen käsi voi olla tukena tuossa vartalon edessä tai sitten täällä lantion kohdalla. Lähde nostaa sivunosto. Ylös, pito ja sieltä palautus. Ja toista sama juttu 5-10 kertaa. Kun olet löytänyt tämän lyhyemmän noston sieltä, hae sieltä sitten jalat suoraksi, nosta, pito ja palautus. Ja uudestaan. Ja se 5-10 toistoa tätäkin liikettä. Pääset tässä liikkeessä, hae jalat sieltä. Hyvä asento on toinen taakse, toinen tuohon reiteen kiinni, käsi tonne lantion viereen, ojenna sieltä ja palautat, kumarrattaa aina jalan puoleen. Ja sama 5-10 toistoa siellä, haet liikkuvuusliikkeenä ja palautuksena tänne taakse. Hyvä. Kun olet nämä tehnyt, niin hae siellä sitten seuraavaksi polviseisonta. Polviseisonnassa molemmat jalat siellä hyvässä asennossa, voi olla tyyny polvien alla. Kädet lantion viereen, laskeudu sieltä alas ja jarruttele niin pitkälle kuin pystyt ja palauttele rauhallisesti. Missään liikkeessä ei saa tuntua kipua, vaan on se hyvä hallinta ja hyvä palautus. Se 5-10 toistoa. Sen jälkeen vaihda sieltä liike nojaamisen. Nojaat vähän taaksepäin. Tunnet sen mihin kohtaan pystyt hallitsemaan. Ja palauta sieltä rauhallisesti ylös. Ja tässäkin se 5-10 toistoa. Kuuntele. Vartalo pysyy hyvin hallitusti siellä suorana. Ja sitten vielä kolmas. Toispolvi seisonnasta hyvä lähteä liikkeelle. Kädet voi ottaa tuen sieltä, toisella puolella vaikka pöytä vähän ja sohva tai sitten tuoli. Voit tehdä myös ilman tukea. Työnnät kevyesti sieltä ylös ja jarruttelet sieltä alas. Ja tee liike molemmin puolin sieltä se 5-10 toistoa. Hyvä tasapaino. Palauttelet. Kato, että sääri pysyy pystyssä. Polvi ei mene varpaiden etupuolelle. Polvessa 90 asteen kulma. Samoin tuolla takana 90 asteen kulma. Työntö ylös. Käsillä voi tasapainottaa. Hyvä polvenhallinta. Ja se 5-10 toistoa. Tee liikkeet sieltä 3 sarjoina. Joko liike kerrallaan tai sitten kaikki liikkeet ja toista se 3 kertaa. Tee liikkeet, jos ei muuta harjoittelua ole, niin 3-4 kertaa viikossa.
Mutta jos on muuta harjoittelua, niin siellä välipäivinä sitten. Muista riittävä lepo ja huili, jotta lihas jaksaa. Hyvä.